Kimmo, sulta tuli tänään Teliasta pre-kommentti, jossa keskityt vahvasti Telian tuoreeseen ja toimitusjohtajaan. Joo, kyllä näin on. Eli Teliassa on isoja muutoksia viime vuoden lopulla. Eli hallituksen puheenjohtaja meni vaihtoon ja myös sitten tuli uusi toimitusjohtaja, joka ei ole vielä aloittanut. Mutta Alison Kirkby aloittaa sitten tänä vuonna Q2. Ja ollaan tuossa raportissa vähän käyty läpi sitä, että mitä hän sai aikaan Tele2:ssa. Eli on yhden Telian pääkilpailijan vanha toimitusjohtaja ja oli siellä tämän eräänlainen sateentekijä, eli teki isoja, hienoja transaktioita, josta ehkä merkittävimpänä oli sitten tämä Comhemin osto Ruotsissa. Ja Tele2:n osakkeenomistajalle varsin hyviä ratkaisuja tekemään. Ja nyt ollaan tässä katsottu, että löytyykö Teliassa niin kuin samanlaista potentiaalia. Ja nyt, ei nyt ihan missään nimessä mittakaava ei ole sama, vaan ehkä vähän tämmöistä tylsempää työtä, eli Telia ei mahdollista kuitenkaan samantyyppisiä yritysjärjestöjä ja divestointeja kuin Tele2 aikoina. Aivan. Bonnierin integrointi, tiettyjä ehkä kustannussäästöjä ja sitten liikevaihdon kasvun elvyttäminen, ne on ne keskeiset asiat, mitä niin kuin Teliassa todennäköisesti tullaan näkemään. Kyllä, haastavammat olosuhteet. Telian kurssikin on mennyt aika heikosti eteenpäin. Saadaanko tähän sitten muutosta? Niin, no, se on mielenkiintoista nähdä, että niin kuin totesit, niin Teliahan nyt on ollut selvästi heikoin näistä pohjoismaisista operaattorista. Ainakin toistaiseksi on se, että nämä operaatiot, jotka keskittyy yhteen kahteen markkinaan, Elisa, DNA aikoinaan, niin on tuottanut paljon paremmin ja myös Tele2 kuin sitten tämmöiset yhteispohjoismaiset operaattorit, kuten Telia. Mm. Eli kyllä tämä niin osake on jäänyt kyllä reippaasti jälkeen näistä muista pohjoismaista nimistä. Ja toivotaan, että saadaan nyt niin käänne aikaiseksi. Potentiaali ainakin on niin paljon kurssimielessä Teliassa. Jes, ja nyt ei ainakaan johdosta kiinni, pitäisi olla. No katsotaan sitten, millaiset on suunnitelmat ja miten ne pannaan toteen. Että Teliassa on kuitenkin on huomattavia haasteita kyllä liiketoiminnassa, joita me tässä raportissa käydään läpi. No niin, raportti löytyy analyysin sivulta ja noin 2 viikon päästä tulos. Just näin. Kiitos, Kimmo.